ei tietoisesti hämärretty, mutta totta kai tietoisesti laajennettu niitä retoriseksi pilkuviilaukseksi. Mutta sanotaan niin kuin tästä syystä, että totta kai kun meillä on tämmöinen järjestelmä, missä pyritään siihen toiselle kierrokselle, niin silloin niin kuin on pakko, mun mielestäni olisi niin kuin hölmöä olla toisella kierroksella niin kuin leimallisesti jonkun tietyn puolueen periaateohjelman takana ja sanoa, että tämä on tässä se, koska tämä systeemi, tässä ei valita niin kuin puoluejohtajaa. Ne kaikkien tiukimpien kannattajien ydinarvot voi joskus olla, että sä puhuu näistä tarpeeksi. Mutta se on näin Niinistöllä niin kuin Haavistollakin, että ehkä niitä kaikkein tiukimpia kannanottoja, mikä on niin kuin ideologisia kantoja, ei kannata hirveästi viljellä. Se koskee kaikkia ehdokkaita, mutta erityisesti näitä kahta ehdokasta, koska pitää saada merkittävä kannatus muiden puolueiden väestä. Kaikki puolueilla on omat teemansa ja niistä suuri osa sopii, on paljon yhtenäisiäkin teemoja, mutta just että kaikkein kärkevimmät kannatot on vahingollisia aina. Se on kahden hengen vaali, niin siinä on pakko olla tarkkana. Ja Niinistöllä on vielä se taustalla, kun niin kuin Haavistollakin nyt, oikeastaan molemmilla, niin jos miettii, niin on tällä hetkellä noin 2 kertaa oman puolueen kannatus vähintään ollut hanskassa sen jälkeen, niin siinä on pakko olla, niin kuin he molemmat onkin, tarkkana ja kohteliaita ja asiallisia, koska siinä on paljon ihmisiä mukana, jotka ei ole missään tekemisissä sen itse puolueen kanssa. Ja myös Niinistö perustettiin jo ennen vaaleja oma kannatus. Kokoomus ei näitä Niinistön kampanjaa vie. Toki paljon samoja henkilöitä, mutta siellä on eri yhdistys. Eikö tässä ole nyt pieni semmoinen ympäripyöräinen vaara, kun tavallaan pitää varoa, että jos johonkin kumartaa, niin toisaalle pyllistää, kun pitää houkutella ääniä oikealta ja vasemmalta niin kuin samaan aikaan, niin latistaako se sitten koko keskustelun, että yritetään vain olla miellyttäviä niin kuin ensisijassa, kun ottaa varsinaisesti kantaa. Niin hukkuvatko asiat sitten tavallaan niin kuin näin? Kyllähän siinä toisaalta nyt kun tämä näkyy että pikemminkin tuntuu siltä, että välillä ehdokkaiden, mä just tänään jonkun ihmisen kanssa keskustelin siitä, että ehdokkaiden pitäisi pistää pystyyn jo kohta lista, että haluaisin irtisanoutua näiden tukijoideni sanomisista. Eli ne tukijoukot ja niiden tukijoukoiksi ilmoittautuneet tuntuvat kyllä pitävän huolen siitä, että kärkiä riittää ja lokaakin valitettavasti on ilmassa. Vaaliyönä jo Haaviston Facebook-ryhmän seinälle tuli niin virallisohjeita, että sitten, että lokaa ei sitten heitetä, että asialinjalla mennään. Ja mun mielestä on niin hienoa, miten sekä Niinistön että Haaviston kummaltakin puolta on ollut se, että just tylsyyden uhallakin niin kohteliaina pysytään. Erot on pienempiä kuin esimerkiksi vaikka Niinistö Väyrynen. Selvästi lähempänä toisiaan. Molemmat euromyönteisiä ihmisiä, on kansainvälisiä ihmisiä. Mutta nyt on niinku tavallaan toimittajilla vastuuta tuolla telkkarissa ja muuta, että ne menis niihin eroihin kunnolla kiinni. Nyt on 2 ihmistä vaan, on aikaa keskustella, mennä niissä sitten syvemmälle. Koska jos on 8 ihmistä, niin siellä on aina pintaraapia. Nyt pystyisi menemään, etsiä ne erot sieltä ja mennä syvälle. Koska kyllä ne pakko vastata niihin kuitenkin kysymyksiin, kun kriteerillä on pommittaa. Molemmat vastaa kyllä niihin, että kyllä ne erot sieltä löytyy, mutta ne on paljon vaikeampia. No, niin mikä sun pahin pelko on, jos kävisi niin, että Haavisto valitaan presidentiksi? Mä uskon, että ei se ole Suomelle mikään vahinko. Se saattaa olla, että on kansalaisen, suomalaisen yhtenäisyyden kannalta saattaa olla kestäisi vähän aikaa ennen kuin kaikki tottuisi siihen asiaan. Että se kone lähtee käymään. Haavistosta on hyvä presidentti Suomelle. Hän on kansainvälinen ja pidän hänen tyylistä esiintyä. Mutta ei siinä ole mitään isoa pelkoa. Mä uskon, että se on ihan hyvä valinta. Mutta se, että koko Suomen on iso maa. Koko Suomen kannalta, että niin kun kaikki tottuu siihen että on vihreä presidentti ja taustat huomioon, niin se voi olla pitkä tie. Mä pitäisin ehkä siis suurimpana riskinä sitä, just tähän mitä nyt keskusteltiin aikaisemmin, eli se, että ne ihmiset, jotka on saatu mukaan nyt politiikkaan uudella tavalla, niin että he sitten niin kuin passivoituisivat takaisin. Eli vaikka niin kuin Niinistö, että just sen takia kun Niinistö on ollut niin kuin 6 vuotta tämmöinen seuraava presidentti, niin kuin vahva presidenttiehdokas tietysti, vaikka nyt ei ole antanutkaan niin kuin suostumussa, mutta kuitenkin aina ollut esillä, niin monet niistä parikymppisistä ihmisistä, joita mä piikkiössä katselin, jotka tulivat äänestämään ensimmäistä kertaa äänestivät, joilla annettiin ohjeita, että nyt sitten menet sen lipun kanssa sinne ja tänne, niin mä niin kuin mietin, että heille se on jo niin kuin, se on sen 6 vuotta jo niin kuin kuullut siitä, että jos tavallaan nyt sitten, jos he on tempautuneet tai kun he on tempautuneet mukaan tähän, että nyt he lähtevät mukaan promoamaan toista. Ja sitten tämä niin heille nimenomaan sitten Niinistö voi näyttäytyä tämmöisen niin kuin vanhan vallan edustajana.